tervehdys täältä maamme syrjäisiltä rannikkoseudulta. Tarkkaavainen tilastojen katsoja onkin jo huomannut, että Itä-Savo on napannut ilmaantuvuuslukujen kärkipaikan koronatilastoissa Helsingiltä. Ja nyt vain odotetaan, milloin Helsingin Sanomat ja Helsingin Uudenmaan sairaanhoitopiiri HUS vaativat ylimääräisiä rokotejunia Savonlinnaan. Sunnuntaina piti olla se kuntavaalien alkuperäinen vaalipäivä, joka kuten tunnettua siirrettiin, eikä sitä vaalipäivää kukaan varmasti enää tässä vaiheessa haikaile, mutta muistetaan nyt kuitenkin, että THL:n myönteisimmän skenaarion mukaan sunnuntaina piti olla 2600 päivittäistä tartuntaa ja sitten se huonoimman skenaarion mukaan 11200 koronatartuntaa. No, ei oikein olla kuin 10% siitä alimmastakaan luvusta. No, nyt tietysti sanotaan, että joka vanhoja muistelee sitä tikulla silmään, mutta nämä nyt kuitenkin olivat ne oikeusministerin mainitsemat pysäyttävät luvut, joilla vaalit siirrettiin. Kaikki ovat tietysti tyytyväisiä siitä, että nyt ollaan näin hyvissä lukemissa. Ja kannattaa muistaa sekin, että vuosi sitten juuri näihin aikoihin THL:n erikoistutkija Simo-Pekka Vänskä antoi haastattelun, jossa hän kertoi, että epidemian huippu on nähty. Sitä ei silloin juuri kukaan ottanut oikein tosissaan, mutta toukokuussa pystyttiin jo taaksepäin katsomaan, että juuri näin oli, joten toivoa sopii, että tämänkin kevään epidemian huippu olisi nyt nähty. Ensi viikolla on luvassa hallituksen kaksipäiväinen niin sanottu puolivälin kehysbudjettiriihi, johon on tavan mukaan ladattu taas kerran suuria odotuksia, mutta tuskinpa sieltä mitään dramatiikkaa kuitenkaan tulee, vaikka keskusta onkin pöristellyt, niin tokkopa monikaan uskoo keskustan lähtevän hallituksesta, ainakaan niinkaan kuin maakuntahallinto siintää taivaanrannassa tai sen saavuttaminen. Ja mihinkäs se keskusta sieltä 11,4% gallup-kannatuksella oikein lähtisikään? Tosin näissä gallupeissa on nyt se yleisöä hämmentävä ongelma, että kun Helsingin Sanomat mittaa eduskuntavaalikannatusta ja Yleisradio kuntavaalikannatusta, niin niitä ei oikein pääse vertailemaan keskenään. Hesaria voi siis oikeastaan verrata Hesariin itseensä ja siinä suhteessa kovin suuria muutoksia ei tällä kertaa ollut. Tosin ehkä sellainen psykologinen juttu kuitenkin on, että nyt Hesarin gallupissa SDPn kannatus valahti alle 20% ja saattaa se siellä vaalikentillä hiukan takaraivossa tuntua, vaikka muutokset sinällään eivät olleet kovin suuria. Ravintolat ovat olleet suuressa osassa Suomea suljettuna muutaman viikon, mutta nyt ne maanantaina availevat varovasti oviaan. Ja onpa keksitty myös uusia ansaitsemislogiikoita, nimittäin eräs tuttu ravintoloitsija panee viikonlopun aikana terassia pystyyn ja kuuleman mukaan sinne myydään oikein pääsylippuja. Nimittäin vitosella pääsee katsomaan terassin rakentamista, jos ymmärtää olla hiljaa, mutta jos haluaa antaa oikein äänekkäitä neuvoja timpureille, niin se maksaa sitten 10. No, ei siitä nyt niin kovin kauaa ole, kun ravintolat tai baarit olivat viimeksi auki 5, joten eiköhän tästäkin jotenkin selvitä. Tosin ne taisi olla aamu 5 silloin, mutta pysykää nyt turvassa terasseilla ja muutenkin. 5:ltä saunaan.